Näin. Eli tänään meillä on luonto ja ympäristö on teema ja toivottavasti nyt mun oikea treeni. Näkyykö tämä? Joo, näkymä. Joo, okei. Okay. No niin, sitten. Ja nyt näyttää siltä, että Lona tipahti sieltä, mutta hän ehkä tulee vielä sitten takaisin. Joo, sieltä hän tulee takaisin. Niin, luonto ja ympäristö on teema tänään ja nyt tänään me katsotaan sisunautista tehtäviä ja otetaan lämmittelytehtävä tästä näin. Ja tehdään se sillä tavalla, että nyt Osama, kato sun, ootko kotona? On. Joo, kato sun ikkunasta ulos. Joo. Ja kerro mulle, mitä sä näet, kun sä katot ikkunasta ulos. Mä näen, kun siellä on lonta paljon. Mm-hmm. Ja kaikki lehti tippu. Joo. Ja ei muuta kuin se näkyy, ja sen näkyy, se on tosi kylmä ulkona. Ei muuta kuin näitä. Pelkkää kylmää näkyy. Pelkkää kylmää ja pimeä myös. Joo, näkyykö parkkipaikka tai jotakin? Ei oo. Ei näky mulla, koska mun kotin takana on pieni, melkein pieni metsä. Joo. Näkyy nyt yksi ihminen hänen koiran kanssa. Onko se kodin lähellä vai missä se on se pieni metsä? Joo, se on mun kodin takana. Aha, mun kodin takana tai lähellä? Lähellä on pieni metsä. On pieni metsä. Okei, okay. Ja se näkyy sieltä. Näkyy sieltä, joo. Kerro mulle, onko siellä kuusia, koivuja, minkälaisia puita siellä on? Mä en oikeasti ikinä, en ole varma tiedä, mikä tämä on. Ei se haittaa. Onko se lehtipuita? Ei ole enää, koska mikä se on, lunta, mitä sanoo, covered them? Lumi peittää ne. Lumi peittää. Joo, joo. Mutta onko ne sellaisia, että kun sä sanoit, että lehdet ovat tippuneet, niin onko ne kaikki sellaisia puita, että lehdet putoavat? On, joo. Joo, sä tiedät varmasti kuusi. No. Joulukuusi. Joo, tiedän joo. Mutta tämä on, ei ole sama, ei ole. Aha, okei. Okay. Mä kirjoitan lehtipuita. Metsässä on lehti. Lehtipuita, okei. Okay. Joo, ja lumi peittää ne. Kuinka monta senttimetriä on lunta? Kaksikymmentä. Aika paljon, joo. 20-25 senttiä lunta. Puhutaan, että se on lumikerros. Se oli 100 luntaa koko yön. Joo, joo. Mä tulin eilen illalla Mikkelin läheltä. Mulla on mökki siellä. Niin oli myös ei ollut 20-25, mutta oli kuitenkin jonkin verran lunta ja vähän liukas tie. Ei ollut helppo ajaa. Vähän Keski-Suomi eri sääntään. Joo, siellä on vähän kuin Mikkeli. Joo, kyllä. No entäs Lona, jos sä katsot sun ikkunasta ulos, niin mitä sä näet? Siellä on paljon kerrostaloja. Mm-hmm. Ja pieni leikkipuisto. Mm. Ja parkkiauto. Onko parkkipaikka? Parkkipaikka. Joo, kyllä. Joo. Paljon puuta. Mm. Ja saa on kylmenee. Joo, kylmenee. Joo. Joo.
nyt on ihan selvästi aika aikaisin talvi. Joskus, kun on joulu, ei ole vielä lunta, mutta nyt on jo. Nyt on jo ihan kyllä. Lunta. Ja kadulla on lähellä mun kotona. Okei, joo. Ei pieni katu, pääkatu ehkä. Joo. Joo. Pääkatu, onko se Hämeen katu? Ei. Joku isompi katu. Joo, isompi. Joo, okei. Joo. Mä näytän tässä nyt näitä sanoja vähän. Tässä on, mitäs mä nyt saisin tämän silleen, että te näette oikein hyvin. Tosta ehkä näkyy. Niin tossa on just näitä paikkoja, erilaisia, niin kuin, ei tämä on väärä dokumentti. En ota sitä, koska nämä sanat, minulla oli kuvia tuolla toisessa dokumentissa. Metsä, vuori, tunturi, pelto, oja, maa, taivas, ilma. Jos katsot näitä sanoja tässä, niin onko nämä kaikki sanat sulle tuttuja? Oja on maa, taivas, ilma. Pensään se ei ole. Tiedätkö, Lona, mikä on pensas? Pensas on vähän niin kuin pieni puu. Se on sellainen, ei ole ihmisen mittainen, vaan se on pienempi kuin puu on korkea, pitkä ja pensas on sellainen, missä voi olla, että se vähän peittää, mutta ehkä auton kokoinen maksimissaan, että ei ole kovin iso. Se voi joku omenapensas voi olla? Tai? No omenapuu on myös omenapuu, mutta voi olla marjapensas, voi olla on viinimarja tai joku tällainen tyrnimarja tai voi olla pensas. Se on. Ja voi olla ruusupensas, kukkia voi olla myös. Ruusupensas voi olla sellainen. Joo. Onko Lona kaikki sanat tuttuja sulle? Joo. Ei tarvi selittää sitten. Mä laitan vähän. Mutta oja, mikä se tarkoittaa? Oja. Oja. Tiedätkö Osama? Joo, missä joku vettä voi olla joku how we can say it like a place where the water is stopping. Like ne ymmärtää. Englantia. Joo. Osama tietää, mutta miten sä selität sen? Onko se, Lona, varmaan sä tiedät, mikä on joki? Deck? Onko se on deck? Joo, tiedän, mikä joki. Mutta oja on tosi pieni joki. Ihminen tekee sen. Selvä, joo. Joo, oja. Mä tiedän sen, mutta vaikea selvittää. Niin, mä kuulin sen, että sä tiedät kyllä, mutta miten sen sitten selittäisi suomeksi. Hyvä. No, mä lupasin, että tänään katsotaan dialogeja. Ja nyt me voidaan ottaa kaksi dialogia teemasta luonto ja ympäristö. Nyt vaikka Osama, sä voit katsoa tätä hetken aikaa. Sä tapaat vanhan naisen, ehkä mummo, se kyselee sun kotimaan luonnosta ja ilmastosta. Ja nyt sä näet täällä on sekuntimäärät, kuinka monta sekuntia sun pitää puhua. Sä olet sinä ja mummon repliikit tulee tuolta tietokoneelta. Mutta ihan moment, mä tarkistan, että mulla on varmasti äänet päällä. Noin, nyt mulla on äänet päällä täällä, niin miltäs näyttää? Haluatko kysyä jotain? Voi vastata. Joo, oot valmiina. Joka kysyä kotimaa sinun ilmasta. Kotimaan ilmastosta ja luonnosta.
No, mä laitan dialogin eteenpäin. Mummo aloittaa. Joo. Kylläpä se taas on ilmoja pidellyt. Millainen sää se onkaan tänään? Missä mun maassa? Se on vähän nyt kuuma, koska Irakissa meillä ei ole melkein ole talvia siellä. Onko te pitää vastata muuta? Joo, niin, niin, semmoista se on. Mistä sinä olitkaan kotoisin? Mä oon Irakista. Mä kotoisin Irakista. Mä oon irakilainen. Niinhän se olikin. Millainen sää siellä on tähän aikaan vuodesta? Tähän aikaan se on lämmintä, melkein 15. Silisus. Enemmän saat puhua. Mitä minun pitää vastata? Vai niin. No onko siellä talvea ollenkaan? Semmoista kylmää kuin täällä? Joo, meillä on talvi siellä, mutta se on melkein kuin joku, se kestää 2 viikkoa. Ja ei ole niin kylmä. Se voi olla max 0 astetta. Ei voi olla alempana kuin noin. Vai sillä tavalla? Vaan kai se ilmastonmuutos täälläkin vaikuttaa niin, että talvet on kohta vaan vesisadetta ja mustaa. Näkyykö se ilmastonmuutos sinun kotimaassa? Joo, koska kesällä on tosi kuiva, ei ole niin riittää vettä ja sää on todella kuin melkein 55 silisyä. Niin, on se hyvä, että minäkin tästä kohta kuolen. Teen tilaa nuoremmille. Mitä sanot? Mä en tiedä. Oi ei, et sinä vielä. Joo vain, mutta oli kiva jutella. Nähdään taas. Kiitos, nähdään. Okei. Okay. Miten tämä kysymys oli? Joo, mä näytän sulle. Se on, joskus vanhat ihmiset puhuu tällä tavalla, että no niin, minäkin kohta kuolen. Eli he suunnittelevat omaa kuolemaa ja puhuvat paljon siitä, että ihan kohta niin kuolen. Mä ymmärsin sen, mutta mä olin, mitä mun pitää vastata sitä? Joo, se on vaikea. Hän ehkä haluaa vaan kuulla, että no et tietenkään, sinä vielä elät monta kymmentä vuotta ja sinä haluat varmasti nähdä myös minun lapsen lapset. Ja no. Ei, älä puhu tuollaisia. Se on. Onko sun kotimaassa tyypillistä, että vanhat ihmiset puhuu kuolemasta? Ei. Aha, joo. Suomessa aika usein vanhat mummot varsinkin. Niin, näkö, mulla oli tämä outo kysymys. Kyllä, kyllä. Joo, se... Moni sitä on niin kuin vähän shokissa. Mitä tuohon voi vastata? Tämäkin on tolemmalla shokkia. Mitä en jaksa puhua, mitä en jaksa vastata kysymys. Kyllä. Joo. Ja mites muut? Oliko sun mielestä ok? Mä luulen, sä ymmärsit kaikki. Niin, mä ymmärsin joo kaiken. Joo, ymmärsin. Joo, Lona myös. Hyvä. Siinä sulle... Ainakin osama nyt, kun jos ykitestissä on esimerkiksi täällä on aika 20 sekuntia, niin sun pitää puhua se koko aika. Koko aika, okei. Okay. Eli höpötät jotakin, joka liittyy tähän näin, koska se on tärkeää, että sä puhut. Se on tietysti hyvä, jos sulla on, se on juuri sitä, mitä sä ajattelet vastata tähän, mutta sitä on hyvä harjoitella, koska sun... Todella pitää puhua se koko aika siinä. Muutenhan se meni tosi hyvin ja sä reagoit luonnollisesti. Sä reagoit tosi kauniisti näihin asioihin. Mutta onko mun reagoit riittää, että se joku ihminen voi ymmärtää, että mä ymmärrän kaikki kysymyksiä? Joo.
Joo, se on ok. Siinä ei ole mitään probleemaa, mutta sun täytyy vain vähän puhua enemmän, vähän pidempään noissa tilanteissa. Et sen muistat sitten. Mä yritän vastata, mutta mä voin täysin sama aika, jos mä jatkan puhua, se voi olla joku yli 20 sekuntia. Niin takia Ei mä se otan haittaa, joo, lisää. ei haittaa, joo, se ei ole probleema. Vain se, että sitten kun sä kuulet, että hän alkaa puhua, niin sitten stoppaat, koska sun täytyy kuulla se seuraava repliikki. Yes. Joo, mutta ihan tosi, tosi hyvä, vähän enemmän vaan puhut siellä. No sitten Lona, sulle, nyt mä kysyn sinulta, dialogi kaksi on Joo. ihan kiinnostava, ihan hauska. Sä puhut naapurin kanssa ja hän on nähnyt susi on siellä alueella, ehkä metsässä. Tämä Joo. on vähän vaikea siksi, että siellä on dialekt, siellä on murre. Hän puhuu Mm. Itä-Suomen murretta. Haluatko kokeilla? Joo, mä kokeilin. Kokeillaan, miten Joo, joo. nyt hyvä strategia. Yritä kuulla, että jos sä et ymmärrä kaikkia sanoja, niin yritä kuulla siellä joku sana, minkä sä tunnet ja reagoi sitten siihen. Joo. Katsotaas, mä otan dialogi kaksi täältä alkaa. Nyt naapuri alkaa puhua. Terve. Terve. Kuulitse jo, miten kylillä puhuvat? Me ei kuule mitään, mikä he puhuvat, mitä on tärkeä asia, kun sinä puhut. No tuossa Leppävuoran pihalla oli Suojan jäljet oli pihalla ja Virtasen emäntä on kuullut, mitenkä uluvoivat yöllä. Oi harmi, mikä sattuma, mikä tapahtui? Voisiko selittää mulle, mitä asia tuli lähellä? Mä en tiedä, mikä. Lähellä, No olitko kyllähän se näin? vähän kauhistuttaa, kun meilläkin on noita kotieläimiä, että mitenkä uskaltaa ulos piäste. Lehdessä sanottiin, että koirat pitäisi nyt kans pitää, vaan siellä sisätiloissa. Oliko teillä koira? No, mulla ei ole koira, koska minen ei ole vapaa-aika hoitaa koira. Kyllä minuun vähän vihaksi pistää, että niitä niin suojella. Tappaavat sitten eläimiä tällä maaseudulla. Uskalla kohta lapsiakkaan kouluun piästä. Joo, kyllä. Onko mahdollista, voisiko toistaa? Voi onnahan se noin niin. Mutta onhan nyt sekin varovainen. Joo. Koska minä en ymmärtäkään viimeinen kysymyksiä. Joo. Puhu vaan. Pitää mennä. Ollaan kuulolla. Joo, kiitos. Joo, hyvä. Tosi hyvä, koska sitten jos menet kielitestiin, niin se ei haittaa, sun ei tarvitse ymmärtää 100% kaikkea. Tämä oli aika vaikea, koska hän puhui murretta, eli mitä Itä-Suomessa he puhuvat. Ja nyt voi. Joo, mutta mikä viimeinen puhuu hän? Nyt pitää mennä. Olemme kuulolla, eli me olemme kontaktissa. Joo, keep in touch. Joo. Olemme. Se Ehkä kuulimiin, sano kuulimiin. voi sanoa joo. Se tarkoittaa vähän samaa. Ajoo. Kyllä. Ja tuossa hän ensin sanoi, että kuulitko sinä, mitä ihmiset puhuvat kaupungilla? Ja tuossa on tärkeä sana. Sä vastasit siihen ihan hienosti. Mä Luontavasti. en kuullut mitään, mitä he puhuvat, mutta myöntävästi tarkoittaa positiivinen vastaus. Ajoo. Joo, eli täytyy sanoa, että joo, kyllä mä kuulin, mutta kerro lisää, kerro enemmän.
tästä. Koska minä ei ymmärtä kaikki, mä joo. Heti sanon, hän voi puhua. Joo. Se on Luona tosi hyvä, että vaikka joo. Ymmärtäisi, niin sä reagoit hienosti ja sä yritit tuossa lopussa joo. Sitten sä vähän luovutit sitten enää. Joo. Niin paljon, mutta kielitestissä puhu aina, vaikka et ymmärrä, koska voi olla, että sä arvaat ihan oikein. Joo. Hyvä, joo. No sit siinä oli, hän sanoi, että tuolla Leppävaaran pihalla oli suenjäljet, susi. Ai. Joo. Joo. Ja Virtasen emäntä kuuli, kuinka ne yöllä. Virtasissa nimi, se tarkoittaa antaa ääni. Kyllä. Kova ääni. Kova ääni tulee, joo. Joo. Sun vastaus oli ihan hyvä. Voi harmi, mitä tapahtui. Voisitko selittää, mitä siellä tapahtui? Tiedätkö lisää? Se on joo. Joo. Ja seuraava oli se kysymys, että tämä oli varmasti vaikea, mutta sä juuri teit sen, mitä mä sanoin, että on hyvä idea. Eli sä otit sieltä se koira-sana oli tuttu, niin sä reagoit hyvin ja sä vastasit siihen. Eli tämä naapuri pelkää, koska hänellä on eläimiä, kotieläimiä. Hän pelkää, että susi tulee ja syö ne. Joo. Ja joo. Sitten, hän lukee sanomalehdestä, että koirat täytyy olla sisällä, pitää sisällä. Nyt ei saa antaa mennä ulos, koska on susi. Ja sitten hän kysyi sinulta, että onko teillä koiraa, onko sinulla koira. Ja vastasi, että mulla ei ole koiraa, ei ole vapaa-aika. Ja anta miksi? Niin, kyllä. Joo, mutta se on ihan oikein, ei mitään probleemaa. Joo. Joo, ja sitten hän on vihainen. Kyllä, minua vähän vihaksi pistää, että niitä suojellaan. Ihmiset suojelevat susia. Mm. Ja kun susi tulee, se tappaa lehmän, ehkä lampaan, koiran. Mm. Eli hän ei halua, hänen mielestä ei ole hyvä idea se, että susia suojellaan. Ja hän pelkää myös, että lapset menevät kouluun. Susi petoeläin. Kyllä, se on. Joo. Ja sitten tässä oli, että mitä sinä ajattelet susien metsästyksestä? Mitä sinä ajattelet? Mä ajattelen, että on susien petoeläin pitää varovasti. Ja mikä? Ja kerro toisen ihmiselle, mikä tapahtui, koska otan mikä jo varovasti ei. Joo, tämä oli pitää olla varovasti, joo. Joo, pitää olla varovasti, joo, just näin. Ja onko se helpompi esimerkiksi vastata, kun laitaa varomerki ihmisille? Minkälainen vaaramerki? Esimerkiksi joku sama kuin hirvi, jos ajatellaan, sitten siellä on joku, joo, tai joku susi on lähellä tai varo. Joo, voisi laittaa varoitusmerkin. Susivaroitus. Tai yhteisasunto lähettää vestitestejä. Yhteisasunto, onko oikea minä sanoin, yhteisasunto voi lähettää vestitestejä tai joo, antaa varoasia, mikä tapahtui, mitä joo. Nainen kerro. Molli. Joo. Joo. Joka. Parempiin kuin ilmoittanut ihmiset. Joo. Niin, se voisi olla, että jos olisi joku sellainen, missä on kaikkien puhelinnumerot. Joo. Ehkä kaupunkikunta. En tiedä, voisiko lähettää tekstiviestin. Joo. Joo. Susivaroitus tai varoitusmerkki, se on aika hyvä idea. En ole koskaan nähnyt susivaara, mutta voisi olla hyvin. Joo.
Esimerkiksi jos oppilaat koulussa menee aamulla, menee kouluun, he menevät kouluun, mitä, jos tuli tämä asia, mitä varovasti. Ja lähetän Vilmassa vestitesti. Kun koulu alkaa, tulee ensimmäinen alakoulu, laitan kadulla, mikä keltainen lippu pitää varovasti, koska lapset pienivät, ei osaa mennä yksin vielä. Niin, niin, en tiedä mitä pieni lapsi voi tehdä. Ensimmäinen alakoulu, ensimmäinen luokka. Mutta kyllä se varmasti ihan aikuinenkin voi pelätä sutta. Normaalisti susi pelkää ihmistä, se menee metsään. Mä en tiedä. Joo. No sitten täällä voi olla, että vaan onhan se niinkin, että varoitusmerkki tai Vilma-viesti tai varoitustekstiviesti olisi näin. Onhan se niinkin, mutta ole myös sinä varovainen. Ole varovainen. Ja sitten vastasit, että joo, olen mä varovainen. Viimeinen pitää vastata. Mä joo, olin mä varovainen. Joo, ja haluatko sä sanoa sille toiselle ihmiselle myös? Joo, haluan. Ole sinäkin. Olen sinäkin, kerro. Tai... Ole sinäkin varovainen, kyllä. Joo. Sitten hän sanoo, että nyt mun pitää mennä, mun täytyy mennä, mutta ollaan kuulolla. Eli me voidaan tavata uudestaan, nähdään taas. Se voi nähdään taas, sama ollaan kuulollaan. Joo, joo. Sitten sä voit sanoa, että joo, mitäs siinä olisi hyvä sanoa? Joo, nähdään myöhemmin tai nähdään huomenna tai nähdään. Joo, nähdään myöhemmin tai joo. Uudestaan. Joo. Ai, palata. Palataan asiaan. Toivottavasti emme näe susia nyt heti seuraavalla viikolla. Hyvä, kiitos. Haluatko Osama ottaa vielä yhden dialogin? Lähdetään retkelle, joo. Ystävä haluaa mennä retkelle, hiking. Hän haluaa, että sinä menet hänen kanssaan. Ajankohta. Joo. Okei. Okay. Perustele. Tiedätkö, mitä tarkoittaa? Like, explain. Joo, justify. Joo, voin alkaa. Okei. Okay. Laitetaan vielä yksi dialogi ja täällä on dialogi 3. Alkaa nyt. Mä haluaisin lähteä retkelle Nuuksioon. Lähdetkö mukaan? Kyllä, voin lähteä sun kanssa. Mihin aikaisemmin mietit? No mä ajattelin ensi viikonloppua. Lauantaina tai sunnuntaina. Kumpi on sulle parempi? Lauantaina voi olla hyvä. Sitten meillä on perjantaina voi olla kotona ja levätä ennen arkipäivää alkaa. Sopii mulle. Lähdetään heti aamusta, jos mennään vaikka bussilla. Ei voi ottaa mun autoa. Mä voin antaa sulle kuutia, koska mulla on uusimmalle autoa. Se voi olla rentautua matka. Joo, olet oikeassa. Mennään vaan autolla. Mä ajattelin, että tekis koko päivän retken ja ottais kunnon eväät mukaan. Mitä sä tykkäisit syödä? Mä en tiedä, mutta mitä sä mietit, mikä helppo ruoka voi ottaa meidän kanssa? Mä en voi katsoa, kun se...
Toi on hyvä idea. Jos mennään huomenna illalla kauppaan yhdessä ja ostetaan, mitä tarvitaan? Mihin kauppaan mennään? Joo, voi mennä. Uskon, Lidl voi olla hyvä. Uskon, voi lauta tavarat ja halpa hinnat sielläkin. Käy mulle. Mihin aikaan sä pääset töistä? Mä pääsen 2:00. Hyvä. No, jos nähdään 1:30 siinä kaupan edessä. Joo, nähdään. Ja moro. Oliko helppo? Oli joo, tosi helppo. Joo. Tavallinen keskitasoinen tai keskivaikea. Joo, se on ihan ok. Joo. Se on helppo, melkein helpommalle. Joo, aika hyvin meni ja nyt sä puhuit melkein tarpeeksi paljon. Täällä oli yksi missä, mutta sulla on ehkä se, koska sä puhut niin sujuvasti. Sä voit aika nopeasti sanoa sen, mitä sä haluat sanoa. Niin. Sun täytyy vaan varautua siihen. Mutta mitä tämä kysymys oli? Joku tarjoa kyyti, mä tarjosin sitten, ei se oli joku toinen. Vasta kerro, mitä ruokaa olisi helppo syödä retki. Joo, eli tässä... Mä kysyn joku... Niin, sä kysyit, sun pitäisi vastata, eli sun pitäisi tässä ehdottaa, mitä ruokaa sä haluaisit? Voi olla, kun voi ottaa meidän kanssa taramakkara. Mitä? Taramakkara? Joo, makkara, mikä se on? Sausage. Joo, makkara. Joo, ja leipä. Leipä, joo, makkara. Voi olla, mulla riittää. Ehkä se riittää. Ja pari proteiinipatukkaat. Joo. Pari proteiinipatukkaa. Ja ehkä vielä ota vettä, koska se on tärkeää. Joo, vettä, jos me kävellään siellä pitkä matka. Joo, okei. Mutta tässä mun mielestä oli tosi luonnollinen ja hyvä keskustelu ja reagoit ihan oikein ja luulen, että ymmärsit kaikki. Mites Lona, ymmärsitkö? Tässä, oliko helpompi tämä kuin sinun keskustelu? Joo, on helpompi. Joo. Koska olin kautta tämä asia, menin retkelle ja kuulin paljon asiat, mitä tehdään retkellä. Joo, se on tuttu aihe. Joo, tuttu aihe. Joo. Mä voin ottaa vaikeampi. Joo. No hei, mä luulen, että tässä tulee vähän vaikeampi. Eli nyt otetaan joko yksi kertominen tai yksi mielipide. Voit valita tämä kertominen, jos valitset kertomisen, on 1,5 minuuttia sinä puhut aiheesta luonnossa liikkuminen tai sitten Suomen sää, matkailu Suomessa. Tai sitten toinen vaihtoehto, sä voit puhua mielipiteen 2 minuuttia, ilmastonmuutos, siihen ei reagoida tarpeeksi paljon, missä se näkyy, mitä pitäisi tehdä. Lasten pitäisi mennä ulos enemmän kouluissa, ja se, onko parempi asua kaupungissa vai maalla. Nyt katso hetken aikaa ja valitse, mistä sä haluat puhua. Ja sitten kun olet valmis, niin sitten mä otan. Se on tosi paljon Suomessa uutiset, että ilmastonmuutos. Kyllä. Koko aika tulee. Joo, ja jos muistat jotakin, mitä uutisissa on sanottu, niin sä voit hyvin referoida tässä. Voit kertoa myös. Se on ajankohtainen aihe. Tosi paljon löytyy informaatiota. Haluatko Osama puhua siitä? Voi kokeilla, miksi? Joo, ootko valmis? Joo, vain. Okei.
Mä laitan ihan just kellon päälle. Löydän vaan oikeasta paikasta. Pitää hengittää vähän. Joo, hengitä vähän ja sitten sporttisuoritus alkaa. Aloita puhuminen, nyt ole hyvä. 2 minuuttia. Miten? Sä näkö nyt ilmastonmuutos näkö nyt tosi surkea, koska järvet alkaa olla kuiva ja kesä alkaa olla joku lyhyempi kuin ennen. Mm. Se on melkein kuin koko aika sata vettä. Ja myös, että talvi saa koko aika vaihtua. Joskus tulee tosi lämmin ja tämä ei ole normaali juttu tapahtuu Suomessa. Ja ilmastonmuutos voi näkyä surkeampi eri maasta. Mm. Esimerkiksi joku lämpentila voi olla joku korkeampi kuin ennen ja joku melkein tosi paljon maasta alkoi olla kuvampi kuin ennen. Esimerkiksi Irakissa. Mm. Se näkyy surkeasti siellä, että vettä alkaa ei ole riittää, järvet olla kuivaa, kuuma sää. Ja se on kuumampi kuin ennen. Ja se tulee melkein nyt 60 silisyys siellä. Talvi ei näky enää. Mm. Ja ihmiset, ja se on joku, se vaikuttaa, mikä se oli, ilmaston muutos vaikuttaa. Kiitos. Voi jatka puhua, no, mikä viisi. Joo, ja ilmastonmuutos voi vaikuttaa ruoan kasvatukseen. Joo. Veden. Joo. Ja veden mihin? Ja, mä haluan sanoa, että veden ei ole riittää, että ihmiset alkaa kasvatuksen tai joku, like the water is not, ymmärrätkö mitä me halutaan? Joo, vettä ei ole tarpeeksi viljelyyn, että kasvit voisivat niin, saada. Joo, vettä. Joo. Mm-hmm. Hyvä, joo. Hieno, hyvä, kiitos. Sitten otetaan, mä palaan, mä kommentoin vielä, laitetaan videostoppi, niin mä kommentoin vielä sen jälkeen vähän näitä. Mutta otetaan vielä, Lona, sun variantti. Mistä haluat kertoa? Kertoo se mielipide. Ehkä. Luonnossa liikkuminen. Joo. Joo, okei. Okay. Luonnossa liikkuminen. Mä laitan sulle myös kellon. Aloita, ole hyvä. Joo. Minen pidän pyöräilemisestä paljon, kun meni metsään tai meni kauppaan, koska se on säästöjä. Ei voi minen 2 kertaa viikossa 2 kilometriä minen ajan pyöräilijä 2 kilometriä joo minä en tiedä. Minun vihdoin luonnosta, koska mä näkön on hyvä
luntusta, mikä vihri kasvi tai tukselta hyvältä. Minen poimia märjuja, kun oli suskussa. Tai välillä sysku susku elokuussa minä poima märjyä, koska minun vihdoin poimimista. Suomessa on hyvä luntu luntua. Hyvä on saa, kun kesällä on tuli aina valoissa yöllä. Ja taivasta on valoissa minen miten katso mistä tai vasta. Joo. Hyvä. Minen joo, kiitos. Haluatko lisätä vielä yhden? Ei, ei. Joo, se on hyvä. Kiitos paljon ja nyt mä laitan tämän rekordin kiinni, eli kiitos YouTuben ihmisille, hei hei, ja Lona ja Osama, mä kommentoin vielä vähän privaatteille. Yes.